tarpeeseen saada juuri vastaus minulle ja miten minä voin hyvin ja mitä minä syön, niin jotta pysyn terveenä. Eli se pyrkii antamaan hyvin tämmöisiä tunteisiin vetoavia, helppoja ratkaisuja, hyvin monimutkaisiin kysymyksiin, mutta semmoisiin, joihin meillä on ihan sisäsyntyinen tarve kuitenkin löytää se ratkaisu. Niin sä sanoit tuossa noin, että miehillä ja naisilla niin tässä ajattelutavassa on hirveän suuri ero. Mistä se johtuu? Joo, naiset kiinnittää ruokaan paljon enemmän huomiota ja arvioivat myös toisiaan sen perusteella, mitä he syövät, tekevät moraalipäätelmiä siitä, mitä joku nainen syö. On jopa tutkimuksia siitä, että kevyen ja terveellisen ruokavaliota noudattavaa naista pidetään uskollisempana aviopuolisolleen ja muutenkin sivistyneempänä ihmisenä kuin ihmistä. No, tämä on ihan hulluja olettamuksia tai ajatuksia. On, joo, ja se on semmoista lievää maagista ajattelua, joka menee just tähän, että ihminen on, mitä hän syö. Mutta kyllä se varmasti niin kuin viime kädessä palautuu siihen, että kauneus on aina ollut naiselle tärkeä asia. Nainen on aina tavoitellut kauneutta ja mies on aina tavoitellut kauniita naisia. Ja viime kädessähän se on varmaan johtuu siitä, että kauneus on ihmisen lajin historiassa viestittänyt naisesta, että hän on terve ja pystyy tekemään lapsia, joka on kymmeniä tuhansia vuosia ollut niin kuin urokselle hyvin tärkeä viesti siinä pariutumisessa. Ja sitten kymmenien tuhansien vuosien aikana kauneudesta tämän informaation lisäksi niin on tullut ihan itseisarvo. Se tuottaa sinänsä mielihyvää. Ennen kuin menen viimeiseen kysymykseen, jonka esitän sulle, niin täällä oli yleisöstä yksi kommentti äskeiseen. Joo, no mun mielestä sen rahan, mitä noi kaikki puristeet ja jauheet maksaa, niin mun mielestä ne voisi investoida kunnollisiin lenkkitossuun ja lähteä virkistäytymään tuonne Suomen kauniiseen luontoon. Pääsemme viimeiseen kysymykseen. Eli mitä mieltä itse olet siitä, että toimiiko tämän tyyppiset tuotteet, jos sä haluat näyttää hyvältä ja olla pärjäävä, menestyvä, antaa itsellesi sellaisen kuvan, niin pitääkö sun syödä tällaisia tuotteita? No itse Herbalifeista en tiedä, en halua ottaa siihen kantaa, mutta yleensä ei. Siis kyllä ne perustuvat semmoiseen maagiseen ajatteluun, aika moderniin maagiseen ajatteluun aika pitkälti. Mutta ihmisen usko on niin vahva, että jos mä uskon johonkin lääkkeeseen, niin useimmiten ihminen alkaa voida paremmin, koska usko jonkun lääkkeen tehoon voi saada muun muassa sen aikaan, että kipu häviää. Siitä huolimatta, että se sairaus on ennallaan. Aivan. Mä kiitän molempia käynnistä. Thank you very much, Gillian Ford, for visiting our program. And nyt me mennään sitten seuraavaan aiheeseen. Mikä maailma? Ja nyt vihdoin on sitten se aika, kun me päästään käsiksi itse tähän suureen tähteen, joka meillä täällä tuolissa kiikkuu. Laura Voutilainen, tervetuloa Amatsoniaan. Kiitoksia, tervetuloa. Suun on liitetty ihan hirveästi kaikkia määreitä. Tuntuu, että jokaisella ihmisellä on susta jonkunlainen mielipide ja kaikki luulee ehkä tuntevansa sut. Toiset sanoo, että sä oot lahjakas, taiteilija ja sellisti ja näyttelijä. Ja toiset taas sanoo, että sä oot tämmönen itsekeskeinen pikku tyrannia Elvis. Laura, miten nyt on? Tunnetaanko me sut? Onko se pikku tyranni? Jaa, no sitä en kyllä tiedä. Sä kovasti yritän hirveästi tehdä hommia ja tehdä parhaani, että se on ainut, mitä mä voin tässä tilanteessa sanoa. Sä oot aika nuori, 21-vuotias, ja nyt viime viikonloppuna sait aika kovaa kritiikkiä oikein isän kädestä Matti Esko Hytösen suulla. Miltä tää kritiikki susta tuntui? No kyllähän se tietysti pistää miettimään, mutta ei siihen oikeastaan voi sit muuta sanoa, että hän teki omaa työtänsä ja minä tein omaa työtäni. Ei siinä, mä teen parhaani, jos joku ei siitä tykkää, niin sit mä enää oikein voi mitään sille. Oli kyse siis Hesarin tästä viikonloppunumerosta. Onko sä saanut ennen näin kovaa rankkaa kritiikkiä vai suhtaudutko sä tähän ihan, että tää on sulle osa sun ammattia? Joo, jotain on tullut. Etelarissa oli, Etelä-Suomen Sanomissa oli joskus just jotain tämän tyyppistä, että ei osaa laulaa ja ei osaa puhua, S-vika ja osaakohan se soittaakaan. Ja ei tommosia pitäisi päästä, mulkoilevat silmät, ei semmoista pidä päästää televisioon. Eli koskaan ei voi olla niinku profeetta omalla maallaan. Kyllä tämä on semmoinen ammatti, että tässä ei ikinä voi niin kuin miellyttää kaikkia. Sanotaan, että me suomalaiset eletään tämmöisessä näennäisamatöörimaassa. Nyt Euroviisut osoitti sen, että oli aika kotikutoista ja me ei ikinä löydetä niitä eväitä, millä maailmalla menestyttäisiin. Mutta sä, Laura, piiskaat ittees koko ajan kovempiin ja kovempiin suorituksiin, ainakin yrität. Niin mikä nyt on se voima, mikä saa sut niin kuin pistää ittees likoon koko ajan? Mistä se lähtee? Jaa,
No siihenkään en kyllä osaa sanoa mitään muuta kuin, että kovasti tekee aina mieli yrittää ja parantaa tulosta ja ikinä ei ole oikeastaan tyytyväinen siihen, mitä tekee. Joskus liiankin vaativa itseänsä kohtaan. Musta tuntuu, että se on geeneistä, se on kiinni varmaan ja klassisesta, siis klassisen musiikin koulutuksesta ja kasvatuksesta, että ikinä ei kehuta. Että sitä vaan sitten piiskaa itseänsä eteenpäin. No sulla tuntuu ainakin olevan ihan terve suhtautuminen itseesi, hyvä Laura. Nyt meidän yleisöllä on jotain kysymyksiä Lauralle. Joo, mites sä, kun oot noin hyvässä kunnossa, niin sä varmaan käytät Herbalifea vai mitä? Hitsi, mä en oo ikinä ostanut mitään tollasia kaupasta, mitään noita. Juu, en oo ostanut, mä oon semmonen urheiluhullu, että aina kun se on joku pulla, niin sitten mä lähden saman tien lenkille. Se on vähän semmonen, myöskin vähän sairaaloinen reaktio. Niin, sä oot ainakin rehellinen, se on hyvä. Nyt hei, koko Suomi on periaatteessa hurahtanut suhun, siis jotain ihmeellistä on tapahtunut suhun. Se on joko karismaa tai sitten niinku suuremmat asiat on tässä pelissä, niin tää ei voi olla vaikuttamatta suhun johonkin. Onko se muuttanut sua? Siis miten sä oot näitten parin viime vuoden aikana muuttunut? Ajatteleksä asioista eri tavalla? En mä tiedä, mulla on oikeastaan ollut tavoitteenakin se, että pysyy vaan samana ihmisenä. Koska jos rupee muuttumaan ja ajattelemaan, että nyt kaikki on, mä oon maailman paras, jee. Niin sen jälkeen ei kyllä tee yhtään mitään. Et se on sitten se kehitys siihen loppuun. Että mä oon oikein satsannut siihen, että mä oon ihan se sama ihminen kuin joskus 17-vuotiaana, kun rupesin laulamaan. Mutta varmaan ihmisenä tässä kehittyy kamalasti koko ajan. On erilaisia ihmisiä ympärillä ja kovaa taistelua tää on. Ja jokainen potkii vähän tai lyö puukolla selkään, niin kuin sanotaan. Ja se on hirveän kovaa ja se kyllä kovettaa ihmisen tietyllä tavalla. Mitä mieltä sä itse olit näistä euroviisuista? No mä en itse nähnyt sitä, mutta mä vaan kuulin siitä. Ja en mä tiedä, se on kyllä hirveetä, kun se on aina mennyt vähän mönkään. Mistä sitä kyllä sopisi miettiä usein. Milloin sut lähetetään sinne? Jaa! Sitten saatais ainakin ensi kerralla. Palkintopokaaleja. Kerro Laura, sulla on hirveän kiihtyvä syksy ja sanotaan, että valtakunnan ykkösuutinen on se, että sä tulet levyttämään. Mä en tiedä, onko tässä nyt suhteellisuus Suomen medialla vähän hukassa tai jotain muuta, mutta että mitä sun syksyn kuuluu, eli kerro nyt kaikki sun suunnitelmat. No eilen, siis ei kun tänään saatiin, ei kun eilen, mitä kello on? Paljon. Saatiin levy justiin, sai laulettua sen ja singlen kiitoksia, se oli kivaa. Ja niin huomenna menen soittaa vähän selloakin siihen levylle. Ja sitten single tulee kesäkuun aikana ja sitten levy, kokonainen pitkä soitto, tulee sitten kesän lopussa. Ja sitten mä teen nyt tässä heti uuden iloisen teatterin jälkeen tanssikeikkoja muutaman. No aika paljonkin itse asiassa, 2 kuukautta. Ja sitten sen jälkeen mä haluan tehdä konserttisalikiertueen mahdollisimman ison ja spektaakkelivaisen ja vaikka mitä. Tulkaa katsomaan. Onko se jotenkin poikkeavaa sun edellisestä ohjelmastasi? On joo, ja sitten kun mä en ole ikinä tehnyt konserttisalikiertuetta, että mä en ole saanut olla ikinä konserttisaleissa ja isoilla lavoilla. Olen ollut Euroopan Moulin Rouge, siis tuon Silja Euroopan Moulin Rouge -teatterissa, mutta se ei ole sama asia kuin isot konserttisalit. Mä oon aina ajatellut, kun mä näen sut, että mä haluan kysyä sulta tämän kaiken kiireen keskellä, että mikä on Laura Voutilaiselle tällä hetkellä kaikista tärkeintä? Joo, rakkaus. Rakkaus. Kyllä se on tärkeää. Hienoa. Kiitos. No niin, nyt mä luulenkin, että mä varastan shown sulta ihan täydellisesti. Pronti. Tänne näin. No, kato, aika on tämmöstä, valitettavasti. Elikkä laulu, miten se nyt menikään? Meillä on nimittäin tänään... Unohditko jo? No niin. Minä tiedän, että studiossa ei saa laulaa hirveästi, ainakaan artisti, mutta mä laulan nyt. Ja te laulatte mun kanssa, eikö niin? Joo. Paljon onnea!